No niin, tervepä terve. Ja sehän olisi Chef Membersin tämä haasteen aika. Ja tehdään tämmöinen perinteinen perunasipuli sekoitus kautta pizzakuutio pekoni laatikko tästä sitten vuokaruokana. Ja ja nyt piti hirveästi säveltää että minusta oli aika hankalaa, että tässä on esimerkiksi tätä perunasipulisekoitusta, niin mä ajattelin, että minä en käytä kuin puolet vaan, niin pysyy tämän budjetissa. Mutta katsotaanpa budjettia, niin se on tuo puolikas tuosta, niin perunasipulisekoituksesta on 80 senttiä. Pizzakuutio on muutenkin oli tarjouksessa, niin, ja sitten oli vielä miinus 30%, niin sille jäi 90 senttiä hintaa. Sitten on pekoni, euro 4,5, kerma on euro, ja sitten tuo juustoraasteen jämäpussi tuosta, niin 50 senttiä, niin näistä jääpi 4,65 euroa noin. Mutta joo, ei tässä. Siinä on meikäläisen tekeille ja mullahan on täällä valmiina jo vuoka on voilla raspattu jo, että se ei niin tartu siihen. Ja eipä siinä niin aletaanpa hommiin tässä, niin katsotaan mitä me saadaan aikaiseksi. Joo, aloitetaan tämä homma, niin minä paistan nämä pekonisuikaleet hyvin kevyesti tässä pannulla ennen kuin laitetaan tuonne pieni hetki. Joo, otetaanpa tässä välissä, kun tuo pekoni on tuolla aistumassa, niin pannaan tänne kulhoon nyt tämä siinä on aika lailla varmaan puoli pussia näin. Mä menen tänne sitten pakkaseen ja pesävaiheessa. Pizzakuutiot myös tuonne ja alkaa ollen kohta valmiita. Tän tässä vaiheessa niin sekoitellaan nämä ja muistakaa pöistä käjeet ennen kuin rupeatte hommiin.
Siinäkin olisi voinut kaidella suoraan tuonne vuokkaankin, mutta tehdään nyt tällä lailla. Kurlän nyt loppuperissä mitään merkitystä. Kyllä, pekonit olis nyt valmiina, mä en tässä mieti. Laittelen vaikka näin ja sitten täältä. Täältä sitten pekonista tulee nyt sitä jonkun verran sitä rasvaa, niin tehdään tämmönen pieni kerrostelu tähän. Kerrostelu nyt tähän näin. Sehän on siinä ja no nyt nuo loput pekonit tuohon. Noin ja ottaa vähän sekoittaa, että tää olisi vähän niin kuin joka paikassa. Mä nyt on loppupelissä juurikaan merkitystä. Sitten laitetaan tämä pippurikerma tänne. Ja panna ihan kaikkia heti tuohon. Otan täällä niin on maustesekootusta, mä en muista ihan tarkkaan, että mitä tässä oli, mutta tää oli joku sipullisekootus, pippurisysteemi tämä oli. Se saa olla sitten siinä. Hyvät tuoksut tulee tuosta sekoitussysteemistä. Haetaan mä loputkin tänne sitten. Sitten, että saadaan kaikki tuolta purkista pois, niin leikataan tuosta kulma pois. Minusta on vähän nestettä pikkusen liian vähän. Otetaan pikkusen maitojuomaa sinne sekkaan. Ihan tuommoinen liraus vaan. Olisiko se sitten joku parikymmentä senttiä lisää sinne? Noin. Ja pääasia, että on nestettä sillä, että se ei pääse kuivumaan. Nyt tässä vaiheessa sitten, kun ollaan näin, niin mulla on uuni tuossa 200 asti lämpiämässä. Otetaan nyt sitten tämä juustoraasteen loppu tähän sitten.
mikä tässä nyt on, eikä se nyt hirveästi tätä oo. Pari otteeseen jo tästä niinku vieny muihin suihin. Sen verran, että saadaan vähän niinku lisää makua ja vähän peittoa. Mä koitin katella, että jos olisi ollut aurajuustoa, mutta sitä nyt ei valitettavasti ollut tarjouksessa, niin se on, sekin hinta on noussut niin hirveästi, että ei raski ostaa. Ja toisaalta siinä olisi tuo budjettikin paukkunut aika hyvin, mutta nytpä tässä ei ole muuta kuin odotellaan tuo, että se uuni lämpöä jää ja sitten puoli tuntia viiva 45 minuuttia tuo noin hyvänsä tuolla. Niin, katsotaanpa sitten niin vähän paistovälikuvia ja sitten palaamistuota ja vähän makutestiä. Joo, nyt on noin 20 minuuttia mennyt, niin näyttää täällä niin tässä vaiheessa, niin pikkusen litustellaan tätä, että saadaan tuo kerma tuolta niin sanotusti vähän esille. Tämä on tätä meikäläisen litustelua. Niin. Kyllä. Joo, hyvin onnistuu. No niin, siinäpä on valmista evästä. Se on tuossa ollut nyt niin vettäytymässä noin 15 minuuttia ja katsotaanko minkälainen sitä tuli. Eli tuo eväs niin 50 minuuttia 200 asteella tuolla teen. Otetaanpas täältä niin lautanen. Katsotaanpa saataisko me vähän tuosta noin. Ehkä olisi pikkusen saanut kovemmalla lämmöllä tätä poltella. Tää niinku ei poltella kun se jäi pikkusen aavistuksen verran tommoseksi niinku. Mut se ei haittaa, ei varmastikaan haittaa, kun se on menee kumminkin tonne jääkaapiin. Katsotaanpa mitä tästä tuli. Siinä. Kyllä. Tuo pekoni tuo tähän semmoisen sopivan suolasuen, niin ei tarvitse ainakaan lisätä. Otetaanpa tuosta, niin se on vähän tää. Ja sitten tietenkin tuossa juustossahan on itsessään niin suolaa.
Kyllä. Toimii erittäin hyvin. Oi jumaan kautta. Tuli muuten hyvä. Kyllä. Mutta tämmönen oli meikäläisen haaste-eväs ja tästä onkin jonkun aikaa, kun on viimeksi tämmösen tehnyt, mutta kyllä tää onnistui. Jees. Ei muuta kuin seuraavaan videoon ja kiitos kun katsoit ja muistahan tilata kanava. Se on näihin kuviin. Se on moro.